Kuljettajan on tärkeää tietää, onko hänen käytössään olevassa autossa ajovakautusjärjestelmä. Varsinkin tilanteessa, jossa auto pyrkii aliohjautumaan eli puskemaan, eroaa toimintatapa ajovakautusjärjestelmällä varustetun ja ilman sitä olevan auton välillä olennaisesti. Ennen opetettiin, että jos auto lähtee puskemaan, paina kytkin pohjaan, äläkä missään tapauksessa käännä ohjausta lisää. Ajonvakautusjärjestelmällä varustetulla autolla toimitaan ohjauksen kanssa toisin. Jos auto alkaa puskea, kannattaa ohjausta kääntää lisää haluamaansa suuntaan. Ajonvakautusjärjestelmä pyrkii tällöin kääntämään autoa jarrujen avulla yksittäisiä pyöriä jarruttamalla. Auton yliohjautuessa, eli lähtiessä sivuluistoon, toimitaan ohjauksen kanssa samalla tavalla siitä riippumatta, onko autossa ajonvakautus vai ei. Jos perä lähtee luistamaan vasemmalle, ohjataan vasemmalle. Jos taas perä luistaa oikealle, ohjataan oikealle. Ajovakautusjärjestelmä pelastaa ihmishenkiä. Olennaista on kuitenkin pitää mielessä, että aina kun järjestelmä joutuu puuttumaan auton hallintaan, on kuljettaja jo tehnyt jonkin virheen. Älä myöskään ulosmittaa järjestelmän turvallisuusvaikutuksia ajamalla liian kovaa.